Tämä on varmasti sinulle todella tuttu tunne. Mikään ei kiinnosta eikä mikään tunnu sujuvan. Televisiostakaan ei meinaa tulla yhtään mitään, ja sää, sekin on perseestä. Mutta jos olet läski, tiedät mitä tehdä. Jos lähelläsi on herkkuvarasto, hyökkää sinne kuin puuma ja avaa ovi salaman nopeasti. Ruoka on loppu. Nyt masentaa. Et tiedä ollenkaan mitä tehdä. Mietit pienillä aivoillasi, kunnes keksit varasuunnitelman. Hei, sieltähän tulee Bode, ystäväsi. Miten sä tähän aikaan juoksentelet? Sitähän mä halusin kysyä sultakin. Ruoka loppuu! No pakko jättää ruokaa! Mikä? No, sun meillähän on se läskien painu! Ai niin! Katos! Tuolla on roskis! Näet sä? Ei vittu, mä näen! Mä näen! Oot sä nyt syönyt tarpeeksi? Joo. No mä... ite söin ainakin hyvin. Joo, en oo pitkään aikaa nähnyt tommoista bileä. Niin. No, miten sun elämään kuuluu? Miten sä oot tehnyt? Ihan kaikkea oon tehnyt, syönyt. Syönyt? Mitä helvettiä tapahtui?